Janne Tompuri tässä, terve. Ja tänään olisi tarkoitus näyttää, minkälainen RetroBrite-menetelmä mulla on käytössä. Mä oon aikaisemmin käsitellyt tämän levyaseman 15412, ja siitä tuli suhteellisen hyvä. Ja nyt olisi tarkoitus sitten vielä toi virtalähde käsitellä. Siinä näkyy pikkasen tuollaista kellastumaa erityisesti tuossa niinku päällä, mihin ehkä sitten nimenomaan lämpöä on kanssa niinku sitten kohdistunut. Ja miten tämä homma menee? Tässä tarvitaan suojakäsineet, helmukelmua ja sitten on tällaista ihan hiusten valkaisuun tarkoitettua suhteellisen vahvaa vetyperoksidia. Ja valitettavasti tuosta Commodoren virtalähteestä ei saa kuoria kokonaan irti, joten mä joudun valkaisemaan sen tolleen kokonaisena. Ja en myöskään sitten voi pestä sitä ihan veden alla, joten mä käsittelen tuollaisella ikkunaspreillä sitten sen niin kuin kaikki pinnat ennen sitten valkaisua. Ja sen jälkeen mulla on tällainen muuttolaatikko täällä. Ja se on vuorattu sitten tuollaisella ihan foliopaperilla. Siellä on sitten myös tällainen UV-ledinauha kiertää sitä. Ja tässä tuollainen pieni reikä, johon sitten mä laitan vielä sitten UV-lampun. Ja tää on ihan tällainen Klaas Uussonilta hankittu UV-lamppu. Ja mä en tässä samalla pysty ihan kuvaamaan, kun mä teen tätä käsittelyä, niin mä näytän kohta, mihin päästiin. No niin, ja nyt on ensimmäinen käsittely tuolla vetyperoksidilla tehty. Ja unohdin mainita tuossa, että tietysti sivelin on ihan hyvä työkalu tässä vaiheessa. Ja seuraavaksi tarkoitus on laittaa siihen tuollainen helmukelmu päälle, ihan suojaamaan, että se ei kuivu niin nopeasti tuossa käsittelyaikana. No niin, nyt se on kärrästy tuollaiseen helmukelmuun. Ja hyvä katsoa, ettei tuonne jäisi tuollaisia aukkoja. Tiivistän ne vielä ennen kuin laitan tuonne koppaan sen. No niin, nyt on virtalähde siellä kopassa ja valot päällä. Tässä on nyt kohtalaisen paljon tulee ympäristöstä valoa, niin noi ei vielä loista hirveän hyvin, mutta pimeässä erottuu aika selkeästi toi UV-valo. Ja tosiaan toi on ihan Klaas Uussonilta hankittu tuollainen UV-valo 15 wattinen E27 kantaan. Ja sitten tämä annetaan yön yli vaikuttaa tuolla. Ja toivottavasti se olisi sitten vaalentunut jo tuossaan tuollaisen 8-9 tunnin jälkeen. Ja tämä on tällainen vähän erikoinen patenttiviritelmä, eli tuollaisesta niin kuin ihan pöydällä sijoitettavasta lampusta, niin sen jalka, ja siihen on sitten vaan ruuvattu läpi tuosta pahvista sitten se UV-valo. Nyt on valot sammutettu ja mä näytän vielä vähän paremmin mitä tuo näyttää UV-valossa. Eli avataan täältä vähän laatikkoa ja tässä näkyy tää UV-ledit ja lamppu ja sitten siellä nyt sitten on käsittelyssä virtalähde. Ja siinä näkyy virtalähteen päällä nyt tuollaisena aika hohtavan keltaisena sitten tällainen ruskettunut alue, mikä varmaankin johtuu juuri tästä UV-valosta. Ja toivottavasti sellaisen 8-10 tunnin päästä tuo keltainen alue on tuosta kadonnut ja meillä on sitten siistin värinen virtalähde. No niin, hyvää huomenta. Käydään katsomassa, miltä meidän virtalähde näyttää sitten tuollaisen 9-10 tunnin päästä. Jos vielä pidetään tuossa UV-valoa, niin näkyy selvästi vähemmän keltaista
vaikea sanoa, olisiko siellä kuitenkin pikkasen vielä jotain jäljellä. Ja nostetaan se sieltä pöydälle vähän parempaan valaistukseen. Noin. Ja tässä valaistuksessa vielä vähän vaikea sanoa lopputuloksesta, mutta näyttäisi aika hyvältä ja harkitsen, että laitetaanko vielä takaisin sen, kun katson vähän tarkemmin. No niin, nyt on vähän parempi valaistus tässä vielä. Ja mä ehkä aavistuksen näen vielä tuossa keskellä keltaista sävyä, niin mä ajattelin, että mä hieman lisään siihen metyperoksidia ja laitan sen vielä päiväksi tuohon noin käsittelyyn. Ja tämän retrobrightingin keskeinen idea on se, että tämä ei itse asiassa valkaise sitä muovia, vaan palauttaa sen alkuperäisen väriseksi. Eli tästäkään virtalähteestä ei ole tulossa mitenkään valkoista. No niin, nyt on virtalähde ollut siellä vuorokauden käsittelyssä ja voidaan, luulen, että se alkaa olla ihan valmis täällä näin. Ja tarkoitus on nyt sitten pyyhkiä siitä noita vetyperoksidia pois ja tuollaisella joko kosteella rätillä tai sitten tuollaisella ikkunanpesuaineella vielä puhdistaa se. Sitten voidaan katsoa lopputulosta. Siitä jo vähän näkyy päältä. Suhteellisen hyvältä näyttää ja ihan kiva verrata sitä sitten tuohon itse levyasemaan, minkälaiselta se näyttää. No niin, tässä on nyt rinnakkain sitten toi virtalähde ja toi aikaisemmin valkaistu levyasema. Ja suhteellisen samalta näyttää. Toki en tiedä, onko tää virtalähde edes alkuperäinen tämän aseman mukana tullut. Ja onko nämä ylipäänsä edes samaa muovia, mutta ainakin siitä se keltainen sävy on aika pitkälle pois. Pikkasen ehkä eri sävyneen se on tuon aseman kanssa, mutta ne sellaiset selkeät kellastumat on ainakin lähtenyt siististi veke. Eipä mulla muuta. Seuraava video on. Moi!